Olen Joonas Autio Farmadatalta ja toimin kouluttajana siellä. Ja mä kerron, miten toi rajat ylittävän reseptin toimittaminen tapahtuu PD3 ja Salix-järjestelmillä. Eli tausta, jota tuossa tulikin, niin maaliskuusta eteenpäin on mahdollista toimittaa Suomesta Viron, Kroatian ja Portugalin reseptejä. Ja molempiin apteekkijärjestelmiin, meidän apteekkijärjestelmiin, Salixiin ja PD3 on lisätty uudet valikot, johon syötetään maakohtaiset tiedot, ja sen jälkeen toi toimittaminen tapahtuukin hyvin samalla tavalla kuin suomalaisesta reseptistä. Tiettyjä rajauksia siellä on esimerkiksi huumausaineet ja PKV-lääkkeet, mutta niitä tulee varmaan tarkemmin tuossa myöhemmässä vaiheessa. Ja PDF:n siitä alkuperäistä lääkemääräyksestä, sen tulostus kannattaa muistaa tietysti. Eli se, mistä aloitetaan, on asiakkaan tunnistaminen. Eli pitää olla kuvallinen henkilöllisyystodistus, niin kuin tuossa tulikin jo. Ja on hyvä muistaa, että apteekilla on aina oikeus kieltäytyä toimittavasta ulkomaista reseptiä, jos epäillään asiakirjan asianmukaisuutta. Salixissa mennään reseptin kirjaukseen ja ei syötetä hetua. Ja sen sijaan, että painettaisiin normaalisti Shift F5, niin painetaankin Shift F6, josta aukeaa uusi valikko. Ja F5-painikkeella valitaan sieltä maa. Sen jälkeen Salixin alareunaan tulee infoteksti, onko asiakasta informoitu, jossa on sitten tämä linkki, mistä pääsee tälle sivulle tulostamaan tämän asiakasinfon, jos asiakas sanoo, että ei ole informoitu. Ja sen jälkeen vastataan Salixin, että kyllä on informoitu. Sen jälkeen tulee maavalinnasta riippuen maakohtaiset tunnisteet. Ohjelma kysyy riippuen maavalinnasta näitä tunnisteita eri määrän. Esimerkiksi Portugalissa on 3 eri tunnistetta, joita pitää sitten syöttää tähän kenttään. Asiakkaan yksilöintitunnuksena toimii hetu. Siitä eteenpäin mennäänkin sitten samalla tavalla kuin suomalaisen reseptin kanssa, eli painetaan Shift F5, saadaan tiivistelmä, ja F4 hakee tai avaa ton e-reseptin. Siitä samalla lailla e-reseptiohjelmaa kuin suomalaisenkin reseptin. Osittain käännettynä tulee tämä resepti ilmeisesti Kelan toimesta, tai esimerkiksi annosohjetta ei käännetä. Samaten siinä samalla avautuu tämä alkuperäinen PDF-versio tästä asiakkaan reseptistä, joka kannattaa sitten tulostaa tai ilmeisesti pitää tulostaa. Eli hiiren oikealla painaa, niin sieltä voi esimerkiksi sillä tavalla tulostaa. Lääkehaku, jos ei löydy yhtään valmistetta, mikä on hyvin mahdollista näissä tapauksissa, niin sitten kannattaa hakea esimerkiksi ATC-koodilla. Salixissa se onnistuu niin, että laittaa kautta viivan ja sitten ATC-koodin. Tai sitten vaihtoehtoisesti lääkeaineella, eli plus ja lääkeaine. Hintaneuvonta normaalisti, eli ei tule suorakorvauksia. Tässä vaiheessa on hyvä kertoa asiakkaalle, mitä ostokset maksaa, koska tosiaan näitä rajat ylittävää reseptiä ei voi perua. Eli tässä vaiheessa on hyvä kertoa, että mitä ostokset maksaa ja varmistaa, että PDF on tulostettu. Joka tammikuussa oli ilmeisesti näistä sit pitää tehdä raportointia. Se onnistuu reseptipäiväkirjalta tai sitten kyselytulosteella. Eli näille kaikille ulkomaisille lääkäreille tulee toi automaattisesti tuo sama SV-numero, niin tuolla SV-numerolla etsimällä löytyy kaikki toimitukset, mitä on tapahtunut näitä vuoden aikana. Sitten sama PD3:ssa. Toimituskerran aloita ja uusi asiakas. Valikon alle on tullut uusi painike, tai tulee uusi painike, rajat ylittävä resepti. Sieltä aukeaa tämän näköinen ikkuna. Pudotusvalikosta valitaan kohdemaa, mistä asiakas tulee.
Tuosta painikkeesta avaa potilasinformaatio, päästään taas sinne informaatiosivulle, mistä voi maakohtaisen potilasinformaation tulostaa, eli mihin hänen tietoja tallentuu. Sen jälkeen syötetään, valitaan, onko asiakasta informoitu tietojen käsittelystä, eli siihen kyllä, ja sitten syötetään tunnisteet. Ja ohjelma ohjaa syöttää oikean määrän tunnisteita. Esimerkiksi tässä Ruotsissa riittää näköjään toi potilaan tunniste, eli hetu. Ja Portugalissa, kun on 3 vaihtoehtoa, niin silloin nämä kaikki vaihtoehdot on auki, niin kaikki kentät täytetään aina. Tämä on mikä aukeaa sitä linkistä, eli täältä saa tulostettua sen informaatiopaketin asiakkaalle. Sen jälkeen OK-painiketta, kun on painettu edellisessä ikkunassa, niin aukeaa reseptitiivistelmä. Eli tästä eteenpäin toimitus menee ihan samalla tavalla kuin suomalaisen reseptin, eli tehdään valinta, mitä reseptiä lähdetään toimittamaan, ja lähdetään siirtämään sitä toimituskerralle. Tuolla on tuommoinen PDF-valinta, se on automaattisesti valittuna, eli siitä tulostuu siitä alkuperäisestä kopio automaattisesti e-reseptiohjelmaan, eli tulee taas 2 PDF:ää ja e-reseptiohjelma, eli lääkemääräys, joka on käännetty suomeksi osittain, ja tämä ulkomainen, joka tulostetaan asiakkaalle mukaan. Lääkehaku, eli ihan tavallisesti, jos ei löydy yhtään tuloksia, niin sitten muutetaan suodattimia, ja suosittelen suodattaa tuolla ATC-koodilla, se pitäisi löytyä aina reseptistä. Ja lääkevaihto ihan normaalisti. Jos lääkevaihto on kielletty, niin PD3 ei edes avaa sitä lääkevaihtoikkunaa, eli se menee ihan tavallisesti, kuten suomalaisella reseptilläkin. Ja hintaneuvonta, eli ei tule suorakorvauksia. Ja tässä vaiheessa on hyvä sanoa asiakkaalle sitten, mitä ostokset maksaa, koska tosiaan se ei ole mahdollista se toimituksen peruminen, niin toi on se hyvä hetki siihen. Ja raportointi PD3:ssa, niin reseptipäiväkirjalla on semmoinen valinta kuin ulkomaalaiset reseptit, muistaakseni, niin sillä saa helposti. Eli siihen täppä ja sitten aikarajauksella, niin vaikka edellinen vuosi. Lääkkeen toimittajassa huomioitavaa, eli toimitusta ei voi perua, se on hyvä muistaa. Ja se on hyvä muistaa myös, eli jos on toimitettu, niin sitten ei enää saa tulostettua sitä PDF:ää, koska sitä ei pysty sitä jo toimitettua uudelleen avaamaan. Eli pitää muistaa tulostaa se PDF ennen toimittamista. Todennäköisesti ohjelmassa tulee olla joku varmistus, että oletko tulostanut PDF:n. Ja meidän neuvon etusivulle tulee tästä kattavat ohjeet ja UKK-sivu, niin niillä pitäisi tulla ennen tämän toiminnon julkaisua. Eipä mulla muuta oikeastaan, mutta näytäks mä sen demon nyt sitten vielä tässä välissä vai? Ei ole häpeä olla nopea, käytit 5 minuuttia sun 40 minuutista. Okei, sit mä en näyttää sen demon. Jos mä saan sen toimimaan. Ota tuota, onko sun HDMI siinä? Eli on, joo, sama kone. Tuota, koneen takaa. Joo. Siitä. Tämä. Joo. No sä osaat varmaan. Joo. No niin, nyt taitaa näkyä. Eli Saliksista en pysty näyttämään demoa, mutta PD3:sta pystyn. Eli jos yhteydet toimii. Aloita ja uusi asiakas. Rajat ylittävä resepti. Pudotusvalikosta valitaan haluttu maa.
Ruotsista mulla taisi olla testiversio. Sen jälkeen, onko asiakasta informoitu? Kyllä. Ohjelma kysyy potilaan tunnisteen, joka mulla oli tallessa. Sitten painetaan OK. Tässä vaiheessa se hakee sieltä kansainväliseltä yhteyspalvelimelta mahdolliset reseptin tiedot. Tämä kestää vähän normaaleja pidempään, kun matka taitaa olla vähän pidempi. Sen jälkeen tulee lista reseptitiivistelmistä, jos tällä asiakkaalla löytyy niitä. Ja tästä eteenpäin tavallisesti, eli valitaan, mitä lähdetään toimittamaan. Välikysymys. Joonas, näkyykö sulla siellä nyt niitä niin kuin ei-toimitettavia lääkkeitä, mitä ei voi toimittaa, mutta näkyy kuitenkin siellä reseptilistauksella? Onko sun siellä esimerkiksi semmoisia? En osaa kyllä sanoa tässä vaiheessa. Näkyy. Tää vai? Näkyy. Joo, tässä kohtaa näkyy se, jos ei voi, kyllä. Eli siirrä toimituskerralle. Ja olihan sulla siellä morfiiniakin jaossa, mikä oli myös tuota non-dispensable. Joo, totta. Ja sen jälkeen toimitus normaalisti. Eli nyt löytyy tuloksiakin. OK. Toimitettava määrä 1. Ja sitten vaan toimitus. Ja e-reseptin tulostus täältä sitten, joka nyt ei tullut tässä testiversiossa. Taisi puuttua nyt kuitenkin se PDF-täppä sieltä. Eli hiiren oikealla ja tulosta, niin saadaan tästä tuloste sitten asiakkaalle mukaan. En viitti toimittaa tätä loppuun, että jää seuraavillekin kerroille. Jees, kiitoksia.